Ines täällä ja tervetuloa mun spesiaaliin. Tää on 650 spesiaali ja se on mennyt jo ohi. Mutta eipä anneta sen haitata meitä. Ja joo, tässä on nyt pari päivää ennen kisoja. Kisat on sunnuntaina ja tää on siis My Day-video, jos ette otsikkoa alkaa. Ja joo, mun kaverit on just kuka järjestää niin kaikki ruusukkeita nytten. Tänne näin. Ja mulla on jo ruusukkeita mutta tarvittiin vielä pari lisää. Ja nyt yritetään peittää näistä takaa nämä numerot, koska meillä kävi sellainen ongelma, että tossa voi tulla kakkonen, ykkönen ja kakkonen menee tonne, ykkönen sinne, oma taito. Näistä tarvii peittää nämä. Tässä on tää kolmonen muka tehty. Ja kolmonen. Tuossa lukee nyt nelonen tossa myös, mutta eikö anneta sen haitata? No siis tänään 3:30 saakka koulua. Ja mä oon 4. Nähdään sit kun mä oon kuumalemannut ekan pätkän. Joo, tässä on paavia, tiedetään. Ei tarvi sanoa. Eli nää näyttää, niissä on tällainen pahvi, koska muuten on siis paperia. Niin niistä tulee tällaisia. Siis mä laitan vähän liimaa ja sit joo. Te voisitte vaikka nähdä minun hieno kuumaliinapistooli. Siinä on vähän kuumaliina pyssypistoolihommaa. Eli joo. Eli tolleen pitää olla nopea tässä. Näin. Noin. Noin. Valmista. Enää nopeuskisaan. Ja tähän yhteen mä teen vaan rautalangan systeemin silleen. Joo. Varmaan joku päivä tulee myös Star Stable-videota. Varmaan tätä videota ennen, koska mun kestää editoida ne ihan sikun kauan. On tällainen elämän kysymystieto. Siis mä en ymmärrä, että miten tää meni näin pyllysti. Joo, ehkä mä leikkaan tän niinkun eka. Joo, mä etin saksia ja ne on mun vieressä. Ehkä mä liikkoon tän noin eka ja sitten siitä teen. Joo, mä en leikkaa ääriviivoitettiin sit tiedoksi vaan. Ja mun sormessa on kuuma liimaa. Ja se ei oo kivaa. Ei yhtään. Ei. Ja mihin mä pistin sen? Rautalangan palaisen. Tän. Tadanaa. Pilekkoitte vaan scrollatan, koska mä nyt esittelen. Nää. Niin nopeuskisahan on vain yksi. Meitä pitää olla 6 sellaista. Joo. Eli nopeudella vai tulee 1. Ja sit. Mun tikkareita, kattokaa niinku. 1 muumitikkari. Eli silleen 1, 2, 3. Eli niinku näin. Ja sitten siellä 1 saa vielä tällaisen. Tai sitten. Tai siis ei tätä saa. Vaan tää on siis yhden toisen luokkaan. Ja mä voisin tehdä Agility, lännenratsastus. Sitten enpä muista tätä taaskaan. Korkeushyppy, oma taito ja 50, 60
aika ja nopeuskisa. Tänään sitten kunnolla laitettu johonkin juttuun. Sitten kirjoitan kaverille kiitoskortin, kun se oli mun kanssa pitämässä kiepparikisoja. Tää tarvii vielä jotain glitteriä. Mä oon tehnyt niin raakaa työtä. Sitten tää on tää kirja. Mä tajusin, että tätä ei voi vielä taittaa. Meikkä ja tänään on sunnuntainpäivä ja tässä on tänään me tehdään niinku nää kisat. Tuolla on sen ihmisen kamat tossa. Mä en näytä mun niin, mutta joo. Meillä on nyt se esteet täällä ympäriinsä pihaa. Ja tässä on meidän palkintojärjestys. Sitten siellä yhdessä luokassa, niin hei, niin voi tää tikkareita. Mun on yksi muumitikkari, 2 sellaista sydäntikkaria. Mitkä äsken ehkä näitte? Ehkä sydäntikkari, mutta ette muumitikkareita. No niin, Poju, hei. Tässä on Poju, hänen hevosensa. Hänen juuri tehty varusteet. Täältä ei sen nähnyt äsken läpi, se oli tällä. Ui ei. Niin, nyt me mennään hakemaan ton kamoja vielä. Koska meidän puolet kamoissa on mun ja puolet ton. Ei varmaan ihan puolet mun. No ei ehkä puolet. Mut ei meilläkään ole mikään parhain valikoima meidän kamoista. Nyt. Eikö se ollutkin hieno hippy? Ja hienot äänitehostajat kyllä tuossa videossa. Me mennään meidän pihalle. Niin, meidän pitää. Hirveästi sottuu. Eli tällä näyttää meidän kisavalli. Me kuivataan tuosta noin meidän joo, tässä näkee, että se on vähän juuri tuolla on kaikki jutut. Tuossa on ratamme. Tässä näin. Mutta kun tän pitäisi mennä tohon. Eli niinku missä toi valkoinen on. Tossa niinku. Niin se tuli tohon. Niin mä voisin näyttää tän radan. Me viedään ne. Eli me Käydään tänne, koska ne on ihan lustis, mutta nää vois vaan pestä niin et nää saa täyttyä, koska näin muuten pysyis aina niinku pystyssä. Niin. Ja tämä henkilö, jotka ei pysy pystyssä, niin sit tuli toinenkin täytettyä nyt. Joo, sama aika. Mennään. Koska sit se toinen kiusaa meitä. Joo. Mä hyppäsin tätä tällä kohtaa. Joo, hyvä. Hyvä Ines. Ja me läpeen laitetaan numerot, niin sitten toi hyppää. No toi ihminen tuolla tekee tän. Niin. Kanttiin kattoo, jos ei tiedä rataa. Joo, meillä on tässä sellainen lappu kyllä, missä näkyy se rata. Mutta niin. Mä en tiedä kummalle puolella nää oikeesti pitäisi niinku laittaa. Mutta ai joo, oota hetki. Mä luulin, että toi on niinku 7-3. Niinku tonne puolelle. Oota hetki, mä sanon varjoon. Vaikka ehkä. NYT nyt! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mene, Poju! 7. Eli nyt kisat ohi. Yhden kisaajan palkinnon. No moi. Niin kuin näin. Tässä on Sandra ja sitten vielä 2 tikkaria. Eli kisat on loppu, vaikka sun näyttää Astra. Kyllä mukaan, ne. Mutta Mä en kisata. Ja mä sain yhden. niin, koska se Mä olisin saanut muistakin ehkä 1, mutta mä en. Niin me ei haluttu laskea niitä, koska se on vähän niinku silleen sääde mulle. Et joo, bye. Tää video oli vähän lyhyempi, mutta moikka!